Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä vielä istumaan paikallaan, niin turvavyö kiinnitettynä, kunnes kone on täysin pysähtynyt. Turvavyömerkkivalo sammutetaan. Tavoitte hankkeudet varovasti, ettei tavaroita putua päähän. Toivomme teidän viihtyneen tällä Finnairin lennolla. Kiitoksia, tervetuloa uudelleen. Oikein mukavaa illan jatkoa ja mukavaa alkanutta kesää. Vestumassa Sierra Revel, Komnatil, Helsing Kors, Vibere, Ennusytte, Varvor, Platzer, Metsäker, Spättuna, Fasper, Dottil, Jussuten, Haslekt, Kovaa, Försäktingar, Hänneen, Flapokaa, Snukkon, Vihoppa, Sattina, Tritson, Puut, Takko, Velkomna, Ottara, Kukuus, Mippo, Raake, Valtulokko, Velle, Naukuu, Sopa. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. The local time is 10 minutes past 8. Please be noted, there is a 1 hour time difference between Sweden 10 minutes past 8 p.m. Please remain seated, keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. And please open the overlockers carefully to prevent items falling out. We hope you have enjoyed this flight. Thank you, welcome again, and have a nice evening.